sun kauhean mitään toivoa. Mistä silmät kiinni jää? Sitä Antti eka kerta, kun tulee kajaliukset. Mä oon Teemuna lähtenyt pyöttämään. Näin mennään. Toisaalta se voisi olla paremmin, jos olisi ilmankin. Ei siis, nää on hieno. Nää on hyvä yksityiskohta. Okeeks nää kauheessa? Mennäs keräisen. En tiedä, tuleeko se liikaa, jos pistää tähän joku. Se näyttää vähän repuulta. Tää voisi olla ihan kiva. Hyvä tähän repuulta. Give it back. I don't want it back, I want something new. So keep on searching like you always do. Creating a half of a century. So keep an eye, that's the way. Mikä se meni rikki? Tää metskäri. Oi paska. Joo. Jäi tuohon. Eikö näitä saa yhtä auki? Saa. Siinä on se hirveä homma. Eikö tää ole teidän eka kerta kuvissa? On musta ennenkin otettu lehteen kuvia. Okei, mutta tämmöstä niinku överi poseerausta. Joo. Kuinka viikko? Se on läpi asti tänne, että jos se saa pyöritetty irti, niin se olisi kaikkein paras. Kivan kuva yksi kuva. Ihan iso tämä major. Ville, kuvaatko se oikeesti vai testaileksi? Mä en tiedä, onko se on muutenkaan vielä, että niinku, millä varmaan vaan testaa vielä. Kerta, mitkä kasvoi tänne päin. Tää et toki on löytänyt. Tie. Meillä on tossa linkki pysäkin päästi, ei pitää ruuhkaa tossa.